Vesamäki, kynä käteen ja vihko. Ja sitten. Noniin, perälle tulee Mainstake, kirjoita. Sen viereen tulee Sivustake. Sen viereen tulee 40 hattaratelttaa. Sen viereen 4000 bajabajaa. Joo. Sitten taas hattaratelttaa ja 1 poliisi. Sitten tulee kaljateltta, strippiteltta, kaljateltta ja ei poliisi, älä laita sitä. Ja 1 poliisi riittää. Yksi poliisi, kummaan se pois jo. Noniin. Näeksää noi backstaget tuolla? Joo. Noihin kontteihin toiseen tulee Def Leppard ja toiseen tulee Extreme. Näin on. Tonne tulee makkarakojut, makkara, ryynimakkara, musta makkara ja makkara. Kirjoita! Ja vähän lisää makkaraa vielä. Niin. Ja sitten oma koju sinapille. Tältä pohjalta me tää tehdään. Kyllä. Pari vielä bajabajaa. Ja rupee paskat.